Huomenta, kulta. Herätys. Isä, vielä 5 minuuttia. Älä luule, että mä herään. Siinä tapauksessa peitto on minulla. Se on minulla niin kauan, kunnes sinä herät. Minä tein sinulle ihan aamupalaa. Äitisi lähti töihin ja minäkin lähden, mutta taidanpä tästä lähteä soittamaan töihin, että minun pitää jäädä vahtimaan pikkulastani, joka on niin höpsö, kun hän haluaa vielä nukkua vain 5 minuuttia. Sitten minä voin saada potkut ja perhemme ei saa tarpeeksi rahaa, koska äitisi ei saa kirpputorilla niin paljon rahaa kuin minä, koska olen sentään ministeri. No okei. Kunhan annat sen peiton tänne. Vähän nätimpi käytöstapa voisi olla parempi. Tai nätimpää käytöstapaa. Sä puhut ouosti. No, olepa hyvä. Mutta pyydä ensin anteeksi. En pyydä. Isä, please, anna vielä vaan 5 minuuttia. Ei käy. Pitä sänkysi, minä lähden nyt töihin. Mutta odotan tässä niin kauan, kunnes olet syönyt aamupalan, vedannut sängyn ja laittanut vaatteet päälle. Joskus sä oot niin ärsyttävä. Väistäis ees. Onko parempi? No on parempi. Ja miksi sinä käytät tätä tyhmää laavalampua? Minä vien tämän roskiin. No et varmana vie. Mä ostin sen viikkorahoilla. Hyvä on kulta. Mutta mihin tarvitset sellaista roinaa? No ei kuulu sulle. Sä et tiedä nykyajasta yhtään mitään. Tapailutko vieläkin sitä tyhmää Jussia? Mikä sun ongelma on? Mene jo sinne töihin. Jos sinne niin kova kiire oli. Hyi, kuolla suu. Juonut sitä tyhmää viiniäkin silloin illalla. Sä et pese vissiin hampaita. Kyllä varmana pesen hampaita. Jos äiti olisi täällä, se antaisi mun nukkua 5 minuuttia, mutta se meni töihin sinne tyhmälle kirpputorille. Unohdin muuten kertoa, äitisi ei varmaan kertonut sitä eilen, mutta menet sinne töihin nyt näillä viikoilla. Odota, kun katson kalenterista. Anteeksi, mitä sä sanoit? Sinä menet 2 päivän päästä sinne kirpputorille töihin äitin kanssa, koska hän ei jaksa hoitaa sitä kirpputoria yksin. Mä joskus vihaan sua. Lähde jo veke. Ja sitä paitsi, mä saan seurustella kenen tahansa pojan kanssa, kuka on meidän koulussa. Sä et sitä päätä. No kyllä varmasti päätä. Olen isäsi. Nähdään mussukka. Tulen 10. Ja silloin sinä olet nukkumassa. Ja sinähän menet äitisi kanssa kirpputorille 2 päivän päästä. Tai saat jäädä kotiarestiin. Ja kuka ihme sinä nyt olet? Kyllä sinä tiedät, olen Jussi. No mene katsomaan tytärtäni, mutta sänkyyn et mene. No en. Tuossa isäsi on ihan hullu. Jussi. Vie mut pois täältä, karataan. No ei me voida karata täältä. Sä asut täällä ja mä joutuisin vankilaan. Mä luulin, että sä rakastat mua. No ei se sitä tarkoita. Kyllähän mä sua rakastan. No kun mä luulin, että jos mua niinku rakastaa oikeesti joku, niin se tekisi mulle ihan mitä vaan, kunhan mulla olisi hyvä elää. Karataan, please. Mä en halua elää täällä. Mun isä on joku tyhmä ministeri ja äiti jossain kirpputorilla töissä. On kiltti.
Muutetaan teille. Mä oon hei 18 ja sä oot jo 19. No ei sillä iällä nyt niin paljon väliä ole. Olen vuoden vanhempi. Monet pojat on vuoden vanhempia tyttöjä. On naisetkin, mutta yleensä pojat. Väitätkö sä niin kuin mulle, että naiset, niin ne ei ole minkään arvoisia, koska niiden ikä on pienempi kuin itse? Ei sä et niin kuin välitä musta, vaan siitä, että, niin kuin, että mun ikä on niin kuin nuorempi. Että mä oon niin kuin sua nuorempi vuoden. Jos mä lähden kotiin, no et varmana lähde. Mä menen tonne käymään. Pysy tässä. Voit äkkiä istua mun sängyllä. Okei. Miksi sun vaatteet tuli tänne? Mitä sä teet? Hei, älä. Sun isäs kielsi mua. Me ei voida tehdä tälleen. Eikö sä halua mua? En. Me ei olla edes vielä seurusteltu kuin vasta 1 viikko. Vai kiristääkö sä mua? No en tietenkään. Mä käyn nukkuu. Voiko sä edes vähän aikaa paijata mua? Okei. Ja mulla on kylmä, sä lähetät sit mua. Okei. Mä rakastan sua. Niin mäkin sua. Kello 10. Kultaa, minä tulin. Onko hän käynyt jo nukkumaan? En olisi uskonut. Yleensä hän ei käy näin aikaisin nukkumaan. Yleensä hän aina valvoo, vaikka sanoin hänelle aamulla. Mutta kai minä olin liian ankara. Kulta. Mitä? Ihmettä. Ei, rauhoitu. Mä sanoin sulle. Mä saan appeen. Hullu. Isä, älä. Isä, kiltti. Isä. Minä sanoin sinulle, olet tuhma tyttö. Häpeisit. Onko se kunnossa? Hakkaa vaan toi tyhmä äijä. Ei tarvi. Mä lähden kotiin. Et varmasti lähde kotiin. Minä soitan äitillesi. Joo, tule toki. Kyllä, näkemiin. Äitisi on tulossa tänne ja me juttelemme sovussa. Ehkä ette tapailekaan. Meidän täytyy ehkä jaas kerran muuttaa pois, koska taas hän on valinnut huonon miehen itselleen. Sinun pitää mennä 60-vuotiaan kanssa. Hän on tarpeeksi hyvä sinulle.